Jampa, tati totita. Yes. Eli siis konot, pam, pam, pam. Idealisti se esiintyminen olisi semmoinen niin joukkohypnoosi, jossa ihan niin kuin jalkapallon joukkoja jotenkin yhtäkkiä nousee seuraavalle tasolle, ja se pelaa paremmin kuin yksikään niin kuin sen jäsen oikeasti pystyisi pelaamaan. Ja samalla tavalla orkesteri on semmoinen joukkue, joka parhaimmillaan konsertissa niin kuin nousee seuraavalle tasolle tai niin kuin vähän niin kuin lentoon. Mun tehtävähän on palvella orkesteria. Mun on tehtävä palvella sitä musiikkia, sitä säveltäjää, miettiä, mitä se säveltäjä on halunnut. Ei mun rooli ole olla joku semmoinen niin kuin kaiken keskipiste, vaan mun rooli on mahdollistaa se, että niillä soittajilla on hyvä soittaa.